väliajalla vastaan, että mä näin vaan tämän toisen puolikkaan. Ja että siis pelkäsin ja odotin, että se olisi voinut olla vieläkin rankempi. Että siis totta kai oli iso puoli siitä, että ja nuorten osalta, että miten niin kuin tilanteet voi myös eskaloitua nopeasti ja se tässä hyvin tuli esille ja oli niin kuin hyvin tämmöisen arkisen linssin läpi rakennettu. Tämä osa, mitä näin, että se oli ehkä tämmöinen päällimmäinen ajatus itsellä, mutta sitten jollain lailla tuossa oli kuitenkin vielä sellaista toivoa ja toi meni niin kuin eteenpäin, että sitten kun usein päihdeongelma ja sitten kanssa kun on tekemisissä, niin on paljon enemmän vielä jotenkin mutkia matkassa ja jotain sellaisia odottamattomia juttuja ja säätöä ihan valtavasti, niin tämä oli sillai niin kuin aika helposti lähestyttävä. Miten tässä on tosiaan nämä nuoret näyttelijät niin, ja koko tiimi heijastellut tässä myös tätä tämän hetken päihdetilannetta, päihdepolitiikkaa, hoidon tilannetta. Miten te näette tässä, niin kuin, miten tämä nykytilanne, tämä oikean maailman tilanne, miten te peilaatte sitä tähän näytelmään, mikä tässä ikään kuin karnevalisoi ja toisaalta myös niin kuin esittää sen sitten myös toisaalta niin kuin pyrkii tekemään sen lähestyttävämmäksi sen tilanteen, mitä se politiikka tällä hetkellä tekee valtakunnasta ja myös sitten kaupungitasolla. Joo, no siis mun silmissä toi näytti sinänsä aika niin kuin realistiselta. Sinänsähän toi ei ollut siis siinä mielessä poliittinen teos, että siinä olisi käsitelty niin kuin, esimerkiksi vaikka hoidon saamisen vaikeutta juurikaan tai esimerkiksi käyttöhuoneita. Et sinänsä poliittisesta näkökulmasta mä niin kuin näkisin, että ne ongelmat liittyy tosi vahvasti noihin asioihin. Ja sitten tavallaan toi ehkä oli silleen, että se käsitteli ehkä vähän silleen, tavallaan eri teemoja, mutta sitten ehkä niin se poliittisuus tulee sitten sen kautta, että ne ihmiset tavallaan niin kuvataan ihmisinä eikä vaan niin kuin tavallaan ongelmina, vaan silleen, että ne on niin kuin silleen, että niillä on niillä hahmoilla muitakin ominaisuuksia kuin vaan se päihdeongelma. Niin, mä en myöskään niin poliittisena nähnyt siitä näkökulmasta, että hyvin tiedän, että hoidon saaminen on vaikeaa ja mitä ongelmia siihen niin kuin liittyy. Että sit tässä oli kuitenkin enemmän tätä arjen selviytymistä, ihmissuhteita sen päihdeongelman niin kuin värittämänä. Mutta sinänsä musta ihan niin kuin hyväkin, että ei ollut niin kuin liian alleviiva, vaan nimenomaan se arkinen linssi. Joo, ja sitten musta tuntuu, että just niin kun, poliittisessakin keskustelussa se, niin kun, että minkä takia se toimiva päihdepolitiikka on niin vaikeaa, tai miksi sitä on niin vaikeaa tehdä, niin se johtuu tosi isolta osin niin kun päättäjien ja sitten toisaalta myös median ja niin kun ihmisten ennakkoluuloista, joiden niin kuin sokaisemana tavallaan niitä päätöksiä tehdään. Eli sen sijaan, että mietittäisiin, että mikä olisi toimivaa päihdepolitiikkaa, esimerkiksi vaikka ne käyttöhuoneet, sillä että mä en niin oikeastaan näe niissä mitään huonoja niin kuin, puolia, niin sitten niin että tollastakaan asiaa me ei saada järjestettyä, koska osa poliitikoista vaan niin kuin, on sitä mieltä, että no ei tämä nyt niin kuin kuulosta hyvältä, että olisi joku käyttöhuone. Et siinä on vähän sellainen, että tämä nyt kannustaa sit ihmisiä. Ja sitten on silleen, että no ei kun se ei ole se pointti, ja sitten niin selitetään uudestaan ja uudestaan, mutta niin et ei sitten niin kuunnella. Niin tavallaan se just niin se sellainen niin kuin ennakkoluuloinen suhtautuminen päihteiden käyttäjiin ja suorastaan dehumanisoiva suhtautuminen päihteiden käyttäjiin, niin se on niin kuin yksi suurimpia esteitä sillä, että miksi tavallaan niin kuin ei voida tehdä jotenkin sellään tutkimuspohjasta tai niin kuin tietopohjasta politiikkaa. Niin, sitä mietin. Toisaalta se oli vaikka toi asunnottomuuden niin kuin teema aika lyhyesti, mutta kuitenkin hyvin nostettu esiin, että miten vaikeaa on, että ei ole rahaa ja että jos sulla on päihdeongelma, niin pärjäätkö asuntonäytöllä, miten? Ja sitten toisekseen vielä, että vaikka pärjäisitkin, niin miten sitten teknisesti se on vaikeaa ja miten sä oot siinä niin kuin muiden armoilla. Mä avaan yleisölle tämän keskustelun myöskin, jos teillä on kysyttävää tai kommentoitavaa tähän teemaan. Voi rohkeasti nostaa kädet aika suoraan huudahtaa asiansa. Mä kuitenkin tässä vaiheessa itse sitten sillä kautta ja tilaa pohtia tätä, niin kysyn, että miten te tosiaan itse näette tässä, niin Tuuva nyt tässä viittasikin jo ainakin suoraan siihen, että pitää käyttöhuoneita niin kuin
hyvänä, ellei on täysin ongelmattomana ratkaisuna. Mitä muuten te ajattelette tässä päihdepolitiikasta ja siitä, miten sitä tulisi tässä maassa kehittää eteenpäin? Ja siis käyttöhuoneethan ei sinänsä ole mikään niin kuin hoitomuoto. Että ne ei niin kuin ratkaise sitä ongelmaa, mutta ne on mun mielestä ehkä sellainen niin kuin hyvä ensiaskel tai semmoinen niin kuin bare minimum, joka me voitaisiin tehdä. Että sit tavallaan se semmoinen niin kuin päihdesairauden hoito, niin, koska se on oikeasti tosi vakava sairaus ja vaikea sairaus, niin se sitten taas niin kuin vaatii niin kuin asiantuntemusta ja resursseja. Mutta niin kuin, musta tuntuu, että varmaan se niin kuin järkevin tapa toimia olisi just se, että niin kuin mietittäisiin sitä sellaista niin kuin kokonaiskuvaa ja tehtäisiin niitä päätöksiä sellaisella niin kuin tiedon perusteella, eikä just niiden ennakkoluulojen. Niin, no meillä on vihreissä niin kuin hyvin laajasti jaettu yhteisymmärrys siitä, että päihdepolitiikan tulee keskittyä haittojen vähentämiseen ja vaikka käyttöhuoneet aika yksiselitteisesti asiantuntijoiden niin kuin näkökulmasta kuitenkin vähentää niitä haittoja ja on niin kuin vaikea nähdä mitään perusteita tälle eduskunnan niin kuin epäinhimilliselle linjalle ja Helsingissähän me on suhtauduttu myönteisesti ja nimenomaan haluttu mahdollistaa käyttöhuoneiden kokeilu vähintäänkin, mutta sitten meillä vihreissä on sit jonkun verran enemmän sit jakoa sen osalta, että halutaanko me vain dekriminalisoida niin kuin pienten määrien hallussapito ja käyttö vai että olisiko niin kuin valmiutta vaikka sit kannabis laillistaa kokonaan. Meillä on myöskin meidän linjoissa vähän ristiriitaisuuksia tämän osalta, koska ne erot on ollut niin pieniä, että ihan perustellusti voi olla kahta linjaa. Mites, onko yleisölle jotakin huomioita tai kysymyksiä, mitkä tässä keskusteluyhteydessä heräävät? Meillä käyttöhuoneet on ollut aika paljon keskustelussa, mutta tärkeää siinä olisi, että niissä on ne palvelut niin saatavilla. Että siellä on sekä se terveydenhuollon valvonta, että sitten ne niin palvelut niin ja edelleen ohjaus, niin jotka on suruvia sitten niiden yhteydessä ja semmoisia riippuvuttavia. Mutta niin oikeastaan se, että mikä on niin hyvin tärkeää, niin se mikä on jäänyt keskustelun ulkopuolelle, niin on ensinnäkin tämä niin just asunnottomuuspolitiikassa asunto ensiperiaate, että niin se pitäisi olla niissä ylipäänsä niin mielenterveys ja sitten päihdepalveluissa ja terveydenhoidossa niin sellainen yksi niin tärkeä kivijalka ja sitten myöskin se, että niin valitettavasti niitä resursseja on vähennetty, että mulla ei ollut sitä niin tilastointia, niin tai siis mä en tästä asiasta sitä tilastoa lukenut, mutta käsittääkseni se on niin, että ihan viimeisten muutamia vuosia aikana päihdeongelma on Suomessa pahentunut, mikä oli 2000-luvulla vähän niin kuin trendin vastainen juttu. Ja saattaa liittyä nimenomaan siihen, että se resurssipula on valtava. Itse mä oon koulutuksen ja opetuksen ammattilainen, mutta tiedän, että sosiaalityössä ja sitten päihde- ja mielenterveydenhoidossa, niin tosiaan ammattilaiset, niin niillä on niin kuin jaksamisesta puutosta, koska resursseja on vähennetty. Siellä on aika paljon kaikkia toimenpiteitä, mitä niin olisi tarve tehdä. Joo, ja sitten musta tuntuu just, että päihteiden käyttäjien suhtaudutaan vähän toivottomina tapauksina, tai että ei niin kuin, että tavallaan sille voisi sille ongelmalle tehdä just paljonkin, mutta sitten tavallaan ei ehkä sit löydy sitä poliittista tahtotilaa, niin kuin, paitsi ehkä silleen niin joistain puolueista, mutta... Niin, ja sitten ei ole niin kuin niin kuin, siis että päihteiden käyttäjiä on niin kuin monenlaisia, tosi monenlaisissa elämäntilanteissa, että onko se ongelmakäyttöä vai niin kuin viihdekäyttöhän on niin kuin lisääntynyt ainakin niissä tutkimuksissa, mitä mä oon nähnyt, niin alkoholin kulutus on vaikka nuorten keskuudessa edelleen kuitenkin vähentynyt. En tiedä, että onko missannut jonkun uuden tutkimuksen, mutta että on, että alkoholi kuluttaa vähemmän, mutta myöskin niin kuin huumeiden viihdekäyttö kuitenkin on lisääntynyt ja päihdeongelmat on niin kuin todella todellisia, mutta niitäkin on niin kuin monen tasoisia ja on vaikka nyt just tuossa niin kuin tarjonnassa, niin on isoja haasteita siinä, että myös että on henkilöitä, jotka ei pysty päihteettömyyteen, että vaikka miten pyrkisi siihen, niin se ei välttämättä ole niin kuin inhimillisesti mahdollista, mutta sitten taas elämänhallinta voi kuitenkin olla sellaisella tasolla, että jos vaikka saa paikan tämmöisestä kosteasta asuntolasta, niin että se on niin kuin kestämätöntä ja se eskaloi entisestään sitä päihteiden käyttöä niin kuin sellaiselle tasolle, joka todennäköisesti
niin kuin, että se tilanne niin kuin pahenee verrattuna siihen, että sais asunnon, jossa voit käyttää maltillisesti päihteitä. Mutta joo. Tässä nostit esille tämän, että käyttäviä ihmisiä on monenlaisia ja myös elämäntilanteet vaihtelevat hyvin paljon. Haluan tässä nostaa toisen tapahtuman järjestäjätahon YAD:n Tampereella 26. kesäkuuta tukea ei tuomioita. Rauhanmarssi paremman huumepolitiikan puolesta käsittelee näitä samaisia teemoja. Siitä viestinä kaikille kesäsuunnitelmia tekeville. Tässä tuli esille se, että tämä asenneilmapiiri päihteitä käyttäviä kohtaa vaikuttaa myös siihen politiikan luomiseen, se vaikuttaa asenteisiin. Onko mitään keinoa, millä tätä asenneilmapiiriä voi vaikuttaa, jos se kerran on se tekijä, joka myös estää jossain määrin niiden päätösten tekemistä, jotka näitä ihmisiä auttaisi? No minusta tuntuu, että se on vaan silleen, että sitä asiaa pitää vaan niin kuin jankata niin pitkään, että tavallaan niin kuin joku viesti menee läpi, mutta tähän periaatteessa, niin kuin, että se ratkaisu ei voi olla, tai se ei niin kuin lähde pelkästään niin kuin politiikasta tai puoluepolitiikasta, vaan siihen tarvitaan myös aktivisteja ja siihen tarvitaan niin kuin yleisesti ottaen sellaista niin kuin tietyn tyyppistä niin kuin valistusta tai siis silleen, niin kuin, mikä voi tulla myös sen aktivismin kautta ja mun mielestä myös esimerkiksi tämän tyyppiset niin kuin taideteokset on tosi hyviä siis silleen, että me tarvitaan silleen niin kuin erilaisia keinoja silleen, että se niin kuin pelkkä päihteiden käyttäjän stereotypia ei olisi se, minkä perusteella ihmiset tekee niitä päätöksiä, vaan että me tarvitaan niin kuin aika kokonaisvaltainen sellainen niin kuin muutos siinä, että millä tavalla me kohdataan päihteiden käyttäjiä ja päihteitä. Just tämä on meille vaikea kysymys, kun meidän taustaryhmät suhtautuu tähän hyvin eri tavalla kuin sit ne, joiden niin kuin kohdalla se stigma ja se toiseuden niin kuin tunne on vahvempi. Että kyllähän se selkeästi niin kuin yksi varmasti on, että me niin kuin pystytään muuttamaan niitä käsityksiä, että millaisia päihdeongelmaiset on. Ja kyllä musta se stigma jossain määrin on jo liudentunutkin, mutta edelleen, että me niin kuin hahmotettaisiin paremmin, että todella että päihdeongelmaisia on niin kuin moneen lähtöön ja sillä, että me vaikeutetaan niin kuin lainsäädännöllä ja tehdään niin kuin tosi inhimillisiä valintoja politiikassa vaikkapa, niin me ei niin kuin niillä kuitenkaan millään lailla olla pystytty näitä haittoja vähentämään. Että tavallaan semmoinen peiliin katsomisen paikka ja myöskin se, että me asiantuntijoita kuunneltaisiin paremmin. Että kyllä se käyttöhuoneet oli nyt kuitenkin musta hieno viimeaikainen esimerkki tai surullinen viimeaikainen esimerkki siitä, että asiantuntijat käytti todella järkeviä puheenvuoroja ja niin kuin, että ikään kuin taustat oli kunnossa, mutta sitten se oli edelleen niin kuin jotenkin identiteettipoliittinen valinta joiltakin muilta kuin meidän taustaryhmiltä asettua jotenkin uudistusta vastaan. Pakko on tähän väliin jotenkin kiittää just vihreitä, demareita ja vasemmistoliittoa. Te olitte ne puolueet, jotka oikeasti siellä eduskunnassa. Varmaan kaikissa näissä siis kannatitte oikeasti inhimillisempää päihdepolitiikkaa. Se oli niin iso pettymys tällä järjestökentällä, kun sieltä yhtäkkiä käykin ilmi, että ne, en mä tiedä kai niitä voisi kutsua sellaista mielikuvitusolennoiksi kuin sivistysporvari, niin ne jotkut RKP-läiset ja kokoomuslaiset painostettiin pois äänestyksistä eduskunnan sote-valiokunnasta ja eduskunnasta. Ja ehkä vielä tähän just jatkoksi, että se, että me haluttiin tässä tapahtumassa antaa tilaa teille puolueille, jotka oikeasti ajatte inhimillisempää päihdepolitiikkaa. Moni just kysyy sitä, että olisiko pitänyt enemmän hiilostaa hallitusta. Tässä viittasitte
puhuttiinkin valtakunnan politiikasta, kuitenkin varmaan asia on niin, että se mitä Vaasan puistikon Nurjalla puolella tapahtuu, niin se on myös kuntapolitiikan päätösten kenttää hyvin vahvasti. Mitä te ajattelette tälle kuntapoliitikkoina siitä, että millä toimilla nyt kuntatasolla tähän esimerkiksi niin kuin tilanteeseen, vaikeaseen päihdetilanteeseen, esimerkiksi tässä niin sanotun suurkallioalueella, niin kuin millä keinolla siihen nyt tarvittaisiin, jos kerran eduskunnasta ei niitä eväitä tulla antamassa? Mulla ei ole ainakaan mitään suoria ratkaisuja, mielellään kuulen, mitä ajatuksia tähän liittyen siis on. Mä oon ollut nyt 6 vuotta välissä pois kuntapolitiikasta. Mä luovuin jo kerran ja sitten musta tuntui, että asiat oli menossa väärään suuntaan, niin mä sitten lähdin uudelleen ehdolle vaaleissa ja nyt sain sitten mandaatin palata, mutta onhan se nyt ihan selvää, että meidän pitää kääntää vaikka tämä meidän siis asunnottomuuskehitys, jossa meillä nyt on, niin kuin me ollaan oltu tosi ylpeitä siitä työstä, mitä me on tehty Helsingissä asunnottomuuden vähentämiseksi, mutta nyt me nähdään, että tämä kehitys on myös sen osalta niin kuin kääntynyt ja menee väärään suuntaan. Meidän pitää siihen pystyä totisesti siis tarttumaan. Meillä on varaa parempaan, meillä pitää olla varaa parempaan. Sitten toisekseen niin meidän pitää niin kuin ennaltaehkäisevällä puolella, niin meidän pitää edelleen niin kuin vahvistaa pääsyä mielenterveyspalveluihin Helsingissä, mutta sitten se, että miten me pystytään sit paremmin just auttaa niitä, joilla menee jo valmiiksi oikeasti huonosti, niin se on vaikeampi kysymys ja esimerkiksi tämä käyttöhuoneet nyt oli yksi semmoinen niin kuin toimenpide keinovalikossa, jota Helsinki on siis ajanut, mutta valtio ei tai eduskunta ei sitä halua niin kuin tukea, mutta että varmasti tarvitaan niin kuin lisää resursseja siis tuonne soteen, mutta niin kuin miten kohdennettuna saadaan parhaat vaikutukset, niin mä en ole paras asiantuntija siihen vastaan. Niin, no yksi hyvä semmoinen ihan konkreettinen ratkaisu voisi olla se, että ihmisiä ei pompoteltaisi niin kuin päihdepuolelta mielenterveyspuolelle ja sit, niin kuin, että sä et saa niin kuin kummastakaan apua, jos sulla on mielenterveysongelma ja päihdeongelma, koska sit, niin kuin, tavallaan se päihdeongelma estää sua saamassa sitä mielenterveysapua ja sit sä et saa sieltä sitä apua, jos sulla on päihdeongelma. Tai siis silleen, että sen pitäisi olla jotenkin silleen, että nämä kaksi ei niin kuin sulje toisiaan pois, koska usein sun on tosi vaikea päästä eroon päihdesairaudesta, jos sulla on mielenterveysongelma ja sitten niin toisinpäin, niin se, että näitä pitäisi pystyä jotenkin niin kuin hoitamaan yhdessä. Ja sitten taas noissa niin kuin haittojen minimoimisesta, niin sit ihan niin kuin symppisten se semmoinen kattava verkosto koko kaupunkiin, että niitä pitää olla silleen, niin kuin riittävän monessa paikassa, jotta ihmiset niin kuin hakeutuu sinne. Ja sitten jos tämä ei ole mahdollista, niin ees niitä liikkuvia pisteitä, mutta mieluummin niin kuin niitä semmoisia pysyviä kivijalkapisteitä. Mutta on ihan hitsin vaikea niin kuin kysymys, että oikeasti että niin vakavia sit riippuvuuksia, että siinä vaiheessa kun se elämänhallinta lähtee, niin se on niin kuin vaikea päästä väliin kestävästi, että vaikka niin kuin onnistuisikin tai onnistutaankin toivottavasti siis tekemään asioita paremmin, niin sit inhimillisesti se, että miten se vaikutus on niin kuin pysyvä yksilön kohdalla, niin se on vaikea yhtälö. Mutta just, että kuntapolitiikassa voitaisiin vähintä, mitä voitaisiin tehdä, niin olisi just se, että ei luoda niitä ylimääräisiä esteitä sinne. Eli just se, että jos sä hakeudut päihdepalveluihin, niin sit ne ei potki sua sieltä sinne mielenterveyspuolelle ja sitten sulla tulee sieltäkin se ovi vastaan, niin silleen, niin kun, että toi on kyllä ihan tämmöinen niin konkreettinen ongelma, joka niin kuin tavallaan niin kuin pitäisi jotenkin ratkaista. Niin, ja pitäisi pystyä niin kuin nopeammin tarttumaan siihen, että kun joku tarvitsee apua, niin ei sanota, että tuu ensi viikon torstaina takaisin. Että just nyt ei niin pystytä tai 3 kuukauden päästä, mutta usein se on, itse asiassa se ei välttämättä ole pitkäkään aika, mutta se on niin kuin päihdeongelmaisen elämässä voi olla todella ratkaisevan pitkä se viive. Siellä on. Se, mitä tuli poliitikoille mieleen, sanoi jo jatkoakseni siihen, mitä Miikakin tuossa puhui, niin sen lisäksi, että se päihde- ja mielenterveys, niin kun terveydenhoidon, niin pitäisi olla nimenomaan ensinnäkin inhimillistä ja humaania semmoista, että siinä huomioidaan näiden niin kun, päihderiippuvaisten, päihdeongelmaisten niin, ihmisoikeudet, niin sitten se niin kun kaiken suhteen tulisi olla
nimenomaan tieto- ja tiedepohjasta, mitä sä mainitsit. Ja sitten se, että niin kun, sopivissa määrin myöskin kokeiltaisiin uusia metodeja. Et siellä on niin paljon niin sellaisia asioita, mitkä niin vaatisivat moniammatillista yhteistyötä. Just tämä resurssipula on siinä se iso ongelma, että niin kun, monet ammattilaiset hoitaa vaan sen niin kun, hirveän niin kun, tavalla niin kun, työaikaansa nähden ylikuormitettuna niin kun sitä omaa tonttia ja sitä niin kun tiedon välitystä ja kaikkea muuta ei tapahdu eri ammattilaisten välillä, jotka liittyy tähän niin kun nimenomaan ne opetus- ja kasvatusalan ammattilaiset, sitten sosiaalityöntekijät, meidän terveyshuolto- ja päihdeterveydenhoidon ammattilaiset ja myöskin poliisi, niin kaikki nämä ja sitten lisäisjärjestöt, niin resurssipula tosiaan on iso ja sitten tosiaan se, että se tiede- ja tiedepohjaisuus pitäisi olla myös sellaista, että siellä aidosti niitä asiantuntijoita kuunnellaan. Mitä sanoitkin tästä, että näitä on dehumanisoitu ja sillä tavalla niin epäinhimillistyneet päihteiden käyttäjiä. Tehty Eisenstein-näytelmässä sanottiin niin tietyllä tavalla vähän niin kuin roskosakkia, niin sitten se suhtautumistapa on tämä, niin tähän ei oikein päästä. Esimerkiksi just niin kuin kasvatus- ja opetusalan ammattilaisena tämä tilanne turhauttaa, koska meillä ei ole lainsäädäntöä, mikä mahdollistaisi tieto- ja tiedepohjaisen oikeasti terveydenhoidon ja niin ennaltaehkäisyn ja valistuksen ja kasvatuksen. Siellä on meidänkin niin alalla paljon sellaista, että mikä perustuu niihin vanhoihin ennakkoluuloihin siinä valistuksessa, joka niin kuin, tietyllä tavalla tekee sen niin kuin, dehumanisoitusistaan näitä niin kuin päihteidenkäyttäjiä. Ja kyllä meillä Tuulikousa oli muuten mun nimi, sanon sen vielä tähän väliin. Joo. Niin, ja sitten siis ne resurssit on myös liian vähäiset, että kyllähän siis se on niin kuin jollain lailla tämmöinen niin kuin usein toisteltu totuus tuolla sote-puolella, että jos on niin kuin mielenterveysongelmia ja tarvitsee apua, niin ei ole alaikäisilläkään niin kuin hyvin asiat, mutta auta armias, jos olet jo täysi-ikäistynyt, niin miten paljon vielä vaikeutuu se avun saaminen. Ja tämä on minusta semmoinen ikuisuusdilemma, että mä oon noussut valtuustoon 2008 ja meillä on sote ollut omissa käsissä ja on edelleen omissa käsissä täällä Helsingissä. Ja meillä on musta niin kuin kuitenkin aika paljon jaettua arvopohjaa ja ymmärretään niin kuin tämänkin asian kokonaisuutena niin kuin tärkeys, mutta sitten se, että millä lailla niin kuin sit aidosti niin kuin pystytään varmistamaan, että jotain edes tapahtuisi sen ennaltaehkäisyn vahvistamisen osalta, koska se tosi usein jää kuitenkin sitten hyvin vähälle sit siinä vaiheessa, kun joudutaan päättämään resurssien priorisoinnista. Ja tosiasiallisesti meillä on juuri ihan sen hoidon saatavuudessa edelleen ihan liikaa. Ainakin se päihdevalmistajien koulutus olisi kunnossa ja se päihdevalmistus olisi tieto- ja tiedepohjasta, eikä siellä ole sellaisia piirteitä, mitä siellä nykyään on paikoitellen. Siitä Eturi. Joo, tuosta olikin vähän edellisessä puheenvuorossa esille tuo niinku tietopohjaisuus ja semmoinen. Ja mä itse terveydenhoitoalan ammattilaisena koen, että myöskin siellä niinku terveydenhuollon niinku koulutuksessa on niinku iso aukko sen suhteen, että miten paljon siellä päihde- ja mielenterveysasioista esimerkiksi niinku tehdään koulutusta suhteessa siihen, että kuinka iso niinku kansallinen ongelma ne on. Paljon puhutaan kaikista somaattisista sairauksista, mutta sitten niinku ne jää aika pieneksi pintaraapaisuksi ja se opettajienkin tieto saattaa olla vähän vanhentunutta sillä puolella. Että ajattelen, että toi voisi olla sen koulutuksen jotenkin ohjaaminen tai kohdentaminen voisi ehkä olla myöskin yksi vaihtoehto tulevaisuudessa jossain kohtaa niin kuin vaikuttaa siihen. Joo, siis ehdottomasti mun mielestä niin kuin, sellaista niin kuin päihdevalistusta, niin sitä pitäisi antaa siis silleen, niin kuin muillekin kuin nuorille. Että sitä itse asiassa tarvitsisi niin kuin aikuiset ja ammattilaiset niin kuin hyvin paljon. Ja poliitikot tarvitsisi niin kuin kunnollista päihdevalistusta, että mistä tässä niin kuin koko hommassa on kyse, mistä riippuvuussairauksissa on kyse. Et musta tuntuu, että no, ei se nyt välttämättä ratkaise mitään ongelmia, jos sä et halua kuunnella sitä, mutta sellainen, niin kuin, että puhuttaisiin vähän niin kuin samoista asioista, niin se olisi ehkä ihan hyvä pohja niin kuin ylipäätään näiden keskustelujen käymiselle.
Joo, ja kyllä se ainakin niin kuin terveydenhoitoalalla niin näkyy selkeästi, että siellä on tosi paljon ihmisiä, joiden päätöksenteko tai suhtautuminen perustuu johonkin omiin henkilökohtaisiin traumoihin tai muihin. Ja mun pitikin just kysyä, että miten te koette niin kuin päättäjinä, että saako päättäjät tavallaan niin kuin riittävää tietoa niiden päätöksiensä niin kuin tueksi, vai onko se sitten siitäkin niin justiinsa, että mitä haluaa kuulla tai mitä on valmis ottaa vastaan? Tai... No siis mä kyllä koen, että sitä tietoa on siis saatavilla, mutta siis se sitten on niin kuin eri asia, että miten paljon sit eri poliitikoilla, tai sillä, että jos ei se ole sitä sun alaa, niin onko sulla sitten niin kuin aikaa tavallaan perehtyä. Mutta silleen kyllä niin kuin näistä asioista, itsehän en ole siis hirveän pitkään ollut nyt poliitikko, kun viime vaaleissa vasta valittiin, mutta mä koen, että tästä kyllä puhutaan siis tosi paljon. Ja musta tuntuu, että mulla on melkein ollut sellainen niin kuin, vähän niin kuin informaatiotulva melkein, joista silleen tosi monet asiat liittyy niin kuin just nimenomaan tähän niin kuin meneillään olevaan silleen, Helsingin päihdetilanteeseen, joka on niin kuin tosi nopealla tahdilla huononemassa, niin sinänsä niin kuin ajattelen, että se tietoa ehkä on saatavilla, mutta se sitten ehkä vähän vaihtelee sitten niin kuin puolueittain. Että en tiedä, että onko sitten niin kuin, välttämättä niin kuin puhutaanko jossain kokoomuksessa näistä asioista sitten niin paljon, tai että onko se sitten heille niin. Niin siis tietoahan on niin paljon, että ei varmaan ikinä puhuta riittävästi, mutta kyllä se on siis semmoinen selkeä tietysti jaettu ongelma, että asioita on tosi paljon ja tietoa on jossain, mutta kyllähän se lähtökohta on, että puhutaan sitten kaupunkipolitiikasta, kaupunginvaltuustosta ja lautakuntatyöskentelystä tai puhutaan eduskunnasta ja valiokuntatyöskentelystä tai tietysti vielä sit hallituspolitiikassa valmistelevalla vastuuministerillä on niin kuin erityinen rooli ja sitten sillä ministeriryhmällä siellä taustalla, että kyllähän se käytännössä menee niin, että se syvällisempi perehtyminen aina niin kuin jakautuu sit heille, jotka on siellä vastuutehtävissä kussakin puolueessa ja sitten on niin kuin vähän heidän varassa, että miten he saa sitten ne omat puolelleen ja sitten me tiedetään tosiaan, että jossakin tapauksessa sit joissakin puolueissa voi olla niin, että siellä sitten ne liberaalimpaa, inhimillisempää päihdepolitiikkaa ajavat vaikka, että heidät sitten niinku hiljennetään siinä tilanteessa, kun heillä olisikin sit se relevantti tutkimustieto ja osaaminen sillä alueella, että on niinku joku arvopohjaisuus sit siinä niinku ratkaisee, mutta että on just niin, että se ei ole niinku realistista ajatella, että kaikki päättäjät perehty syvällisesti kaikkiin asioihin, joista he perehtyvät, että paljon niin kuin kiteytyy siihen sen ryhmän sisäiseen luottamukseen, että ryhmässä vastuutetaan joitain henkilöitä perehtymään tarkemmin ja valmistelemaan puolueen kantoja ja sitten tietysti parhaimmillaan siellä on ihmisiä, jotka suhtautuu intohimoisesti ja saa niitä omia ja jopa toisten puolueiden ihmisiä tärkeiden asioiden taakse, mutta että tämä sama on, että joo, mä en ole siis ollut ikinä kansanedustaja, mutta mä oon ollut Pekka Haaviston erityisavustajana osallistunut kuitenkin eduskuntatyöhönkin joitain vuosia. Harmaa Upparinen herra siellä etusirivissä. Joo, kiitos. Ensinnäkin kiitos koko järjestäjätaholle, että tarjositte tämän taideelämyksen. Se oli tosi koskettava. Mä halusin vaan halusin sanoa, että toi oli tosi realistinen ja koskettava kuvaus. Et mä oon itse ollut 2,5 vuotta sitten vähän reilu, niin tuossa Kyyritorilla asunnottomana odottamassa hoitopaikkaa. Ja mun oma kokemus siitä hoitoon pääsemisestä ja siitä avun saamisesta oli se, että sitä oli yllättävän paljon tarjolla, mutta se oli tosi vaikea kaivaa esiin. Et piti olla, että en mä olisi sitä jaksanut odottaa ensinnäkään sitä hoitopaikkaa ja sitten tehdä sitä kaikkea duunia, mikä mä koen, että mun piti itse tehdä, jos mulla ei olisi ollut niin hyvää tukiverkkoa, mitä suurimmalla osalla mun sen aikaisista kavereista ei ole. Niin, että sitä on tarjolla mun mielestä, ei riittävästi, mutta sitä on yllättävän hyvin tarjolla, mutta tosi vaikeasti löydettävissä. Ja se vaatii hirveästi resursseja sitä omaa motivaatioa. Ja se motivaatiokaan ei aina riitä siihen.
en tiedä oliko minulla mitään kysymystä, mutta halusin antaa niin kuin äänen meidänkin puolelle. Siinä Joo, oli kiitos. vieressä kommentti. Mä haluaisin vain sitä resurssipulasta kysyä, että mun mielestä näitä päihteissä liikkuu paljon rahaa sekä niin alukea alkoholi että mahdollisesti laillinen kannabis, niin miksei sitä niistä haeta tai haetaanko sitä niistä ja miksei niitä voi nähdä niin kuin mahdollisuutena, millä löytää se resurssit siihen hoitoon. Niin, että ne olisi jotenkin niin kuin laillisia ja sitten niitä verotettaisiin vai? No se olisi varmaan yksinkertaisin tapa hankkia se. Mutta sitä voi tietysti miettiä, että haluaako samalla tavalla kuin jossain Amerikassa, jossa on hyvin vapaata kannabisia. Vai jotenkin eurooppalaisemmalla tavalla, mutta joka tapauksessa niissä on paljon rahaa, niin miksei sitä saa siirrettyä niistä sitten hoitoon. No, siis toi on niin kuin hyvin vaikea poliittinen tavoite edistää. Niin kuin, voi ehkä päätellä siitä, että se käyttöhuoneidenkin niin kuin hommaaminen oli tällainen niin kuin mahdoton tehtävä. Niin sit se, että jos sä yrität noille samoille ihmisille ehdottaa, että mitäs jos laitetaan nämä kaikki lailliseksi ja sitten otetaan niistä nämä massit, niin ne ei välttämättä niin kuin siihen suostu. Mutta mun mielestä siis kyllä niin kuin ton tyyppisiä asioita on niin kuin hyvä pohtia tai sillä, että meidän on tosi tärkeää käyttää sellaista niin kuin poliittista mielikuvitusta ja miettiä silleen vähän niin kuin myös niitä sellaisia mahdollisuuksia, jotka on vaikka niin kuin tämänhetkisen poliittisen tilanteen niin kuin ulottumattomissa, mutta se ei ehkä ole sellainen niin kuin asia, mitä niin kuin tämän hetken poliitikot niin kuin tavallaan vois ehkä lähteä niin kuin hirveän helposti ajamaan tai miettimään, mutta se, että jos sulla on esimerkiksi ideoita ja ajatuksia tästä, niin semmoinen niin kuin keskusteluaiheesta tai taide tai esseet tai mikä tahansa, niin tavallaan sillä, että voihan sillä niin kuin yrittää niin kuin hivuttaa sitä jotain yhteiskuntaa sitten jotenkin ehkä niin kuin, tai muuttaa sitä tai jotain, mutta en ehkä niin kuin näe sitä sillä, että toi olisi mitenkään semmoinen, että no niin, hei, laitetaan tämä vaaliteemaksi seuraaviin vaaleihin, niin se tuskin ehkä toisi hirveän hyviä tuloksia. Niin, se on hankala aihe. Meillä varmaan, ehkä tiedätkin, että vihreissähän siis puoluekokous hyväksytään sisältöisen suuntaisen puoluekokousaloitteen pari vuotta sitten. En muista tarkalleen, koska se oli 2 äänen enemmistöllä. Tämä on niin kuin tavoite, joka jakaa jopa vihreissä hyvin vahvasti. Ja tuntuu, että meillä edelleen niin kuin meidän poliittisessa keskustelussa, niin aina kun joku nostaa koko tämän teeman esille, niin se jotenkin saa siis valtavasti palstatilaa, mutta sitä tukea on kuitenkin hyvin vähän. Et kuten tässä nyt todettiin, niin että jopa siellä niin kuin haittojen vähentämisen niin kuin puolella niin kuin ne low hanging fruits, kuten ne käyttöhuoneet, joissa kuitenkin on paljon laajempi yksimielisyys asiantuntijoiden keskuudessa, niin jopa niin kuin siellä niin tosiaan niin ei riittänyt. Suomi ei ole tähän vielä valmis, mutta että on sit hyvä kysymys, että miten niin kun niitä askeleita siihen kohtaan voitaisiin ottaa, koska kyllähän sitten taas asiantuntijat hyvin laajasti on sitä mieltä, että vähintään just se niin kuin käyttö ja pienten määrien hallussapito just, että tavallaan porttiteoria niin kuin tätä kautta voi toimia niin kuin tähän suuntaan. Että on niin kuin tosi paljon tavallaan työtä tehtävänä ja sit sitä pitää vaan tehdä ja niin kuin yrittää edistää sitä asiaa. Mutta se ei ole niin kuin tavallaan mitenkään sellaista, että vaikka olisi kuinka hyvä poliitikko, niin se ei vaan niin kuin onnistu silleen naps, että nyt tämä jotenkin toteutuu. Ja siis niin kuin, mitä olen ymmärtänyt, niin siis esimerkiksi vaikka alkoholista ja tupakasta verotuksella tulevat tulot, niin niitä ollaan hyvin haluttomia niin kuin niitäkään korvamerkkaamaan yhtään mihinkään niin tämmöiseen, joka niin kuin menisi hoitoon tai haittojen ehkäisyyn tai ennaltaehkäisyyn tai yhtään mihinkään. Että kyllä ne mieluummin halutaan käyttää humu, ainakin tällä hetkellä. Niin kuin sillä, että se on niin kuin, mun mielestä vaikuttaa ihan totaalisen haluttomalta niin hoitaa tätä asiaa.
Niin, meillä ehkä ylipäätään ole sellaista mitenkään laajamittaisempaa niin kuin verotulojen koronmerkitsemisen periaatetta, että meillä on sitten ollut niin kuin mekanismeja, joilla sen suuntaisia tavoitteita on pystytty toteuttamaan, mutta et suoraan budjetissa, koska ne on niin jotenkin pitkäkestoisia linjauksia, jotka sitoo liikaa myös sit niin kuin tulevia poliitikkoja. Vastaahan tämä purettiin Veikkauksen osalta, juuri tämä kyseinen malli. Siellä, meillä täällä kello alkaa olla aika paljon. Oli näkemäni, oliko se viittaus, oli myös kysymys, eikä vain kellon näyttäminen. Joo, vähän molempia. Haluaisin kiittää keskustelua ja tiedetään, että tässä pitää kohta varmaan lopetella. Yksi kysymys, mikä liittyy vähän mekanismeihin. Tuossa oli tutkimus muutamasta Euroopan maasta, missä katsottiin, mikä on kansallisesti tavallaan niin kuin pääsy valtakunnan päätöksentekoon asioissa. Onko mitään virallista mekanismia, että Suomi oli mukana, ja sieltä tuli tulos, että ei meillä ole mitään virallista mekanismia, jossa niin kansalaisjärjestö olisi joku istuun jossain pöydässä, missä puhutaan valtakunnan eri asioista. Toteutettiin enemmän kuntapuolella, niin näettekö, että tämmöinen olisi ihan järkevää järjestää tämän kuntatasolla, että olisi sitten tavallaan se järjestö, joka tekee tätä käytännön työtä, niin sitten niin jonkinnäköinen kommunikaatio sitten niin se päätöksentekijöihin ja nuoriin syntyvyydessä. Niin, no mä en ehkä osaa silleen täysin, mä en varmaan ymmärsin täysin tuota kysymystä, mutta mun mielestä niin se semmoinen siis kommunikaatio on, niin kuin, että tavallaan sen, että se on niin kuin ihan ensiarvoisen tärkeää, että tavallaan silleen ne tyypit, jotka on jotenkin siellä NS-kentällä, niin kommunikoi siis niin kuin jotain kanavaa pitkin poliitikkojen kanssa, koska muuten tavallaan sit se päätöksentekokin perustuu just niihin johonkin mututuntumaan. Ja sitten kun tutkimustietokin tulee kuitenkin aina vähän pari vuotta jäljessä, niin et kyllä siellä joku kommunikaatioyhteys siis täytyy olla. Niin mä nyt suoraan keksi, mikä se semmoinen elin olisi, että mä en kannata mitään ylimääräisten neuvottelukuntien perustamista, joilla ei ole mitään valtaa, että jotka on vain keskustelufoorumeja, mutta varmasti on hyvä, jos pystytään niin kuin lisäämään enemmän vuoropuhelua ja vaikka kuntatasolla, niin kyllähän niin kuin valtuustoryhmät ottaa vieraita vastaan, että jos on halua käydä sitä vuoropuhelua myös vähän muodollisemmin niin kuin ryhmäkohtaisesti, niin sitten se yleensä edellyttää, että on jotain uutta tutkimustietoa tai jotain, jonka ympärille se keskustelu niin kuin rakentuu, tai sitten voi niin kuin epämuodollisemmin olla yhteydessä joihinkin valtuutettuihin, jotka on vaikka kyseisessä lautakunnassa, ja sitä kautta niin kuin erityisen relevantteja. Ja sitten ihan vähän vastaavasti eduskuntaryhmissäkin se toimii, vaikka eduskuntaryhmissä ehkä on vähän hankalampi saada sitä niin kuin aamukoulu, iltakouluaudienssia ryhmäkohtaisesti vähän vaihtelee, että sitten siellä ehkä vielä enemmän on niitä epämuodollisempia, tavataan joitain edustajia, jos ei ole sitten tämmöinen niin kuin varsinainen asiantuntijakuulemistilanne käsillä. Joo, ja kyllä sitä vuoropuhelua siis koko ajan tapahtuu myös, että se niin kuin, jollain tasolla kyllä se keskustelu yhteys on sillä niin kuin auki, vaikka se ei olisi mikään tollainen jotenkin virallinen ja pysyvä kanava. Niin se vaatii vähän aktiivisuutta, ja sitten ainahan, niin kuin, että sähköpostikin esimerkiksi on niin kuin hyvä väline musta silloin, kun se on kohdennettu se viesti, mutta sitten just semmoinen, että lähettää niin kuin koko valtuustolle jonkun viestin, niin se jää usein ehkä vähän niin kuin tehottomaksi. Joo. Ja takarivissä oli vielä ilmoitti. Kiitos ensinnäkin tosi hyville päättäjäpuheenvuoroille. Sen verran just täydentäisin ehkä, että kun puhuitte siitä just, että haittoja vähentävää työtä pitää lisätä, niin musta on erittäin tärkeää päihdetyön näkökulmasta myös hahmottaa se, että se ei sulje muita päihdetyön orientaatioita pois. Koska liian usein ne asettuu just julkisessa keskustelussa vastakkain niin, että se on joko tai, että haittoja vähentävä tai sitten kuntouttava tai sellaiseen niin kuin täyspäihteettömyyteen pyrkivä, niin niitä kaikkia tarvitaan ja sama ihminen voi eri elämänvaiheissaan tarvita niitä eri palveluita. Että tällainen täydennys siis ei ollut mikään... Joo, ehdottomasti. Niin.
Kyllä, ehdottomasti. Ja mä ajattelen itse sen haittoja vähentävän niin kuin tosi laajasti. Ja sitten onhan niin kuin ihan elämän vaiheissakin, että musta oli hienoa kuulla tästä eturivistä, että vaikka siis tylsää, että vaatii niitä turvaverkkoja ja niin kuin suhteetonta aktiivisuutta päästä sen hoidon piiriin, mutta se on hienoa kuitenkin, että nuorille sitä apua on lopulta tarjolla, jos siihen on valmis, mutta sitten tiedetään kuitenkin, että sit jonkun verran jossakin vanhemmissa ryhmissä, että sit, kun se käyttö on ollut pidempiaikaista, niin ei varmaan mitään virallista, en usko, että on mitään virallista linjausta, mutta että ei sitten kuitenkaan samalla tavalla enää niitä resursseja sitten käytetään, että se hoidon saaminenkin ja se tuen saaminen vaikeutuu sitten jossain kohtaa, jolloin se voi olla, että se on selvää, että täyspäihteettömyyteen ei enää pääse, mutta ei se sitä poista, etteikö sitten kuitenkin ehkä toivoisi ja tarvitsisi jotain tukea, joka auttaa, että se elämä on niin kuin inhimillisempää. Joo, mä itse pidän sitä ehkä vähän silleen just vaarallisena politiikkana, että aina puhutaan vaan niin kuin nuorista, että just koska tavallaan kaikissa ikäryhmissä sä tarvit tukea ja sit se, että se on jotenkin tosi niin kuin kylmää kyytiä, että jos on silleen, että no niin, nyt sä oot niin kuin yli 30, että sua ei aina auteta. Että kun onhan meillä kaikilla silleen niin kuin elämää elättävänä ja silleen mahdollisuuksia tehdä vaikka mitä iästä riippumatta. Mutta sitten just toi ehkä niin kuin nuorten priorisoiminen, niin se on sitten ehkä ollut tietyille puolueille sitten jotenkin helpompaa. Tai en osaa sanoa, että mikä siinä sitten niinku tavallaan on, mutta mun mielestä kaikki ikäryhmät kyllä tarvii toimivat päihdepalvelut. Hei, kiitos kaikki osallistumista tähän iltaan, iso käsi, ja palataan näille teemoille. Kiitos teille. Oli aikataulu tähän tämmöisen.